sitten tosiaan 3 minuuttia starttiin. Mitkä on fiilikset täällä Tallinnan maratonilla? Ei tässä siis ollut yllättävän lämpimät olosuhteet, sitä tässä just kirusin, että liian lämmin paita päälle. Että olit niinku varautunut, että tulisi kylmää kyytiä, mutta... Kylmää olin odottanut, joo. Ei. Toivotaan, että tulee edes kovaa. Aivan. Molempiin suutien myötäinen vaan. Niin. Semmonen tuulituljaksella vaan ennätykseen. Joo. En tiedä, mikä täällä on tuuliraja, mutta... Joo. Lähetään yrittää. Joo. Joo. Meinaatko ehkä parhaat? Ei, mä tee. Ei. Mä yritän vaan päästä maaliin. Joo. Okay. Hikestä tulee, ei. Liian hapokasta. Oi. Mites toi tankkaus tänään? Tänään toi tankkaus. Siinä? Joo, oikein hyvä. Ei siinä. Pidin uzbekistanilaisen samosan tuossa kello 5.23. Joo. Mitkä oli täytteen? Tomaatti. En tiedä mitä muuta. Sitten vähän muroja vielä 7 jälkeen ja pari kuppia kahvia. Näin mennään. Kai sä teet nyt millä viivalla. Näin se vaan on. Ei muuta kuin onnea matkaa. Joo, kiitos. Siitähän lähtee viivalle. Tässä ollaan juottopaikalla ja nyt tulee todella iso ryhmä tuolta. Aikaisemmin tuli yksittäisiä juoksijoita. Liekö tässä joku 3 tunnin aikaryhmä sitten, jossa menee todella paljon porukkaa. Geimiä ei ole vielä näkynyt, että onkohan tässä porukassa sitten mukana. Kyllä, siellä on Geem. Hyvä Geem! Siinä oli Geem. Oli kyllä melkoinen back. Ilmeisesti noin aikaisemmat ovat sitten lähteneet irtiottoon ja tässä oli peleton. Melkoinen porukka ja ilmeisesti noin 3 tunnin vauhtia mennä. Geemiä odotellaan vielä muita juoksijoita tulossa tähän 40 kilometrin jälkeiseen kohtaan. Tässä Geemiä odotellaan muutama minuutti sitten meni toi 3 tunnin jänis ja tuolta näyttää tulevan Eemi. Siirtyy keskikaistalle. Ihan hyvältä näyttää vielä, vaikka hiukan toki painaa tuohon ylämäkeen. Hyvä Geem! Right side, please. Vielä jaksaa, pari kilsaa. Kevyttähän toi on, vaikka totta kai 40 kilometriä on alla. Andrealle 189, Kortti Federico. Federico Kortti, welcome at finish the Italian Marathon. Oslo Marathon. Ja on umbrealle 99, taas millään kaksi kanket suomamiest. 99-89 Mika Bergiomägi ja 99 Janne Sarvilahti. Run or shit on klubi nimi, nii et igaüks võib seda ise tõlkida. Mina eetri vahendusel eesti keelde seda kahjuks panna ei saa. Niin tundub, et rohkem Eestis tänapäeval tegeles jooksmise kui selle teise tegevusega. Muidu ta ei oleks nii kiiresti finishisse jõudnud. Kyllä, sitä kuitenkin kiri irtos. Kes on järgmisena tulemas? Aplodiirim! Arvi ole kitsi, Tommi ja härra. See mees on numero 84, Marek Kadone. Suurepärane jooks, 306. No niin, sieltä maraton sankari saapuu. Joo, tere.
Ei tässä nyt ollut mikään sankariteko kyllä, joo. Lämpimään mutta teko kuitenkin, joo. Joo, teko oli, joo. Kyllä, kyllä. Kuitenkin ihan päällimmäiset tunnot pitää tässä kuitenkin ottaa tän meidän hostelin vieressä. Siis niin kuin loppuaika oli ihan odotettu, mutta vauhdin jako oli päinvastainen niin kuin odotin. Että ajattelin, että aloitan hitaasti ja sitten jaksan hyvin lopun, mutta jaksoin alussa hyvin, mutta sitten oli loppu hitaasti. Aivan, aivan. Loppusuoralla kyllä irtos hyvin. No joo, siinä se oli ihan tyhmä, että mä olin jo päättänyt. Siinä oli, siinä oli niin kuin ihan niin kuin Suomen jäsenten välinen meneillä. Joo, tuli pakko tilanne. En halunnut ottaa sitä. Sinne sitten mitään voinut. Aivan. Niin, sehän tässä nyt pelottaakin, että mitä se nyt sitten. Miksi mä voin hyökkäällä loppuun asti. Toki se meni sitten siihen, että en mä olisi kyllä pystynyt, että en mä olisi pysynyt siinä loppuun saakka. Että siinä tuli niin paha se. Jo ennen niin kuin tuota vanhan kaupungin muuria. Tuli kyllä seinä vastaan. Kyllä. Täysin. Saitko loppua ja? Oli 3.06 ja jotain sekuntia. Joo, jotain suunnilleen. Tämä oli kyllä liian lämmin. Ei se varsinaisesti paljon varmaan haitannut kyllä. Kyllä pääkin niin oli niin hiessä, että en normaalisti täällä syksyn maratonilla ihan niin. Tuo ikkuna on noin kaikki vaatteet, mitkä mä toin tänne. Joo, kiva. Aurinko on nyt. Täytyy vaan toivoa, että tästä nyt palautus nopeasti. Ei, niin kuin sitten